kylissä aikahallinta, missä piilossa. Mitä serkumpi sen herkumpi, että huutaa sä oot mun tyyppi. Jussi nauraa, hei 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 hei, 500 eloivien miljoonaa. Juoksee, mut ei pysy kyydissäkään. Kaikki nauraa, mut Jussi vain hymyilee. Positiivisuus on sen voittotie. Mitä serkumpi sen herkumpi, että huutaa sä oot mun tyyppi. Jussi nauraa, hei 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 hei, 500 eloivien miljoonaa. Jussi sanoo rally, ota rauhallisesti. Ei shakki on sprinttissä maraton kaveri, mut silti mä snägiltä katon vierestä, kun Henkka suutelee ja rally häviää taas. Missä serkumpi sen herkumpi, että huutaa sä oot